3, 2, 1, start! Thank you.
Mä tänne se käynnin näkyy. Viis. Viis kuus. 7. 7. 8. 6 minuuttia. 9. 2 minuuttia jäljellä. Hyvä. 8. Loistava meininki. 7-9. 13 vielä ainakin. 80. Anna mennä vaan. Anna mennä vaan. Kohta sä olet. Jaksaa, jaksaa. 81. Hyvin menee, anna mennä vaan. 17. Hyvä, sit kannattaa ottaa kiristää pikkuhiljaa jo. Niin. 18. Nyt kohta lämpenee. 19. 20. 26. 3 vielä. Viimeinen minuutti. 21. Nyt kaikki peli. 7. Viimeinen. Ei voi paljon nopeuttaa enää. 8. 9. 10. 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 Okay. Loistavaa. Kohala ulos vaan, että kyllä tulee tilalle. 23. 15 sekuntia. Jäljessä. 10, 4, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Loppuu. 135.
96. Hyvä. Eli 80 oli plussa. Ei oikeesti niin siis... Paljon meni. 3 viikkoa nostanut tähän. Joo, ei huoli pois. Kato, teknisesti se säilyy kasassa loppuun asti. Että nyt ei muuta kuin lisää vaan niinku reeniin. Tämä on voima. Ei voimasta, ei voimasta loppu kuin kuntoa. Teknisesti se pysyy nimittäin kasassa loppuun asti. Siellä itse asiassa keskityn näin. Antsu, mistä tää saa?